Olipa sykähdyttävä esitys ja oikein puhdas ääni, jota oli kiva kuunnella. Mutta mitä mieltä tuomarit on tästä esityksestä? No, tämä oli kyllä jotenkin semmoinen pysäyttävä. Ensinnäkin itse henkilökohtaisesti tykkään tästä biisistä tosi paljon. Joskus yksin kotona ollessa jopa luukutan sitä. Eli biisivalinta sattui ainakin minun sydämen tosi hyvin. Esitys oli erittäin koskettava. Jotenkin teistä paistoi siinä lavalla se, että te olette enemmän kuin laulaja duo keskenänne. Tai ainakin erittäin hyvin esitetty sitä. Tässä oli semmoinen mielettömän hyvä rauha. Tässä johtuu tietysti biisistä, mutta myöskin esitys oli hyvin rauhallinen ja siitä tuli semmoinen tunne, että te olitte sen laulun päällä. Ja se oli teille semmoinen ominainen biisi, että nyt jos mä jatkan enemmän, niin mä alan itkemään. Kiitos erittäin hienosta esityksestä. Kiitos vielä kerran. Ja nyt olosuhteiden muuttuessa joudutaan hieman odottamaan.